Terve täältä Tuomon vaalistudiolta. Täällä on tänään tarkoitus keskustella tällaisesta erityisesti tietysti Meri-Lappiakin koskettavasta aiheesta kuin rikkidirektiivistä ja sen mahdollisista Meri-Lappiakin koskettavista vaikutuksista. Helsingin Sanomissa taloussivuilla oli tässä muutama viikko sitten erittäin vakava otsikko, jossa todettiin, että rikkimääräys lopettaa metsäteollisuuden. Tilanne on sikäli niin vakava, että tähän on tietysti kiinnitettävä erityistä huomiota täällä Meri-Lapissa. Herää tietysti kysymys, mistä tässä oikeastaan on kysymys, kun metsäteollisuuden Suomen johtavat metsäteollisuuden edunvalvojat ovat esittäneet näin vakavia näkemyksiä. Taustalla on kansainvälisessä merenkulkujärjestössä IMOssa syntynyt laivojen rikkipäästöjä ja niiden rajoja koskeva päätös. Tuo päätös, joka alun perin piti olla ensisijaisesti globaali ja myöhemmin kuitenkin se tuli alueellisesti rajoitetuksi ja valitettavasti päätös tällä hetkellä näyttäisi koskevan vain Itämerta ja Pohjanmerta. Ja tämä on täysin kohtuuton tilanne ja erityisesti se on kohtuuton Suomen ja Meri-Lapin kannalta. Raja on Itämerellä ja Pohjanmerellä tässä päätöksessä asetettu niinkin alas kuin 0,1% näiden rikkipäästöjen määrä, kun se alun perin oli globaalina tavoitteena 1,5% tai mahdollisesti 0,5%. No nyt tämä raja on täysin kohtuuton Suomen kannalta. Näiden kyseisten metsäteollisuuden edunvalvojien arvion mukaan tästä saattaa aiheutua metsäteollisuudelle 200–1 200 miljoonan euron lisäkustannus. No, miten tähän oikein on tultu, niin sitä voi vain ihmetellä, että tällainen rajoitus asetetaan Itämerelle ja Pohjanmerelle, mutta ei yllättäen esimerkiksi Välimeren alueelle. Ja näin ollen tietysti Välimeren alue saa täysin perusteetonta ja kohtuutonta kilpailuetua, jos tällaiset kustannukset sälytetään muun muassa Suomen metsäteollisuuden kontolle. Näin ollen tässä on tietysti erittäin tärkeää, että Suomi tulee vaatimaan, että Suomi jää tämän säännöksen soveltamisen ulkopuolelle, mikäli komissio tällaisen rikkidirektiivin tässä muodossa aikoo toteuttaa. Venäjä on sinänsä jäsen tuossa IMOssa, eli kansainvälisessä merenkulkujärjestössä, mutta sekin pitää tällaista säätelyä täysin kohtuuttomana. Eli ei voida hyväksyä tällaista menettelyä Suomen osalta. Tämä säädös vaikuttaa jotenkin oudolta, että nyt jotenkin alueellisesti oltaisiin sortamassa tiettyjä alueita EU:n sisällä. Tuntuu täysin käsittämättömältä, että tämän suuntainen viesti on metsäteollisuudelta tullut. Ja näin ollen Suomen tulee kyllä tulevan hallituksen ohjelmaan jo kirjata selkeä strategia, jolla metsäteollisuuden kuljetukset myöskin jatkossa turvataan siten, että metsäteollisuudella on edellytykset ja myöskin muulla teollisuudella on edellytykset pysyä täällä Suomessa ja saada nuo kuljetuskustannukset kohtuullisina suhteessa kilpailijoihin. Eli tämä on kyllä hyvin tärkeä asia jatkossa. Eli
Stora Enson toimitusjohtaja Karvinen oli todennut tällaisessa seminaarissa kuun alussa, että tämä aiheuttaa, eli miljardi on iso naula metsäteollisuudelle. Ja tietysti tässä on takana sellainen ajatus, että tällainen lisälasku saattaa aiheuttaa metsäteollisuuden loppumisen Suomessa. Ja näin vakavalla asialla, kun ollaan liikkeellä, niin tämä on kyllä otettava välittömästi hallituksen ohjelmaan ja tehtävä selväksi, että nämä kuljetukset turvataan. Sen lisäksi on ilmeisesti toinen tällainen iso asia, jota suunnitellaan, on suunniteltu päästökauppajärjestelmä merenkulkuun. Ja myöskin siltä osin on hyvin tärkeää, että turvataan tasapuoliset kilpailuolosuhteet Suomen metsäteollisuudelle ja muulle vientiteollisuudelle, jotta meidän meriliikenteestä hyvin riippuvainen kansantaloutemme säilyttää vähintään nykyisen ja tietysti parantaakin nykyistä tilannetta. Niinkin vakavia ajatuksia on tosiaan esitetty, että paperikoneet loppuvat 2015, jos nämä kaikki nykyiset suunnitellut kustannusjärjestelmät laitetaan sellaisenaan Suomen metsäteollisuuden ja merenkulun kuljetuksiin lisäkustannuksina. Näin ollen alueellisesti toteutettuna tällainen päästökauppajärjestelmä ei mielestäni ole sellainen järkevä toimenpide, koska se antaa vain muille turhaan perusteetonta, kohtuutonta kilpailuetua. Jos tällaisiin päästökauppajärjestelmiin mennään, niin ajattelisin, että ne pitäisi olla maailmanlaajuisia, jotta olosuhteet säilyvät suht tasapuolisia. Ja näin ollen ajattelin ottaa tämän asian tässä TV-lähetyksessä esille ja henkilökohtaisesti olen valmis toimimaan tämän Meri-Lapin alueen kuljetusten turvaamisen puolesta kaikin keinoin ja vaikuttamaan siihen, että tämä asia otettaisiin hallitusohjelmaan, jos minut eduskuntaan valitaan. Ja huomenna meillä on tarkoitus järjestää sitten tällainen nettivaalipaneeli, johon ovat tulossa osallistumaan